No niin, oikein aurinkoista kevättä kaikille. En tiedä, onko teillä sellaisia keväisiä harrastuksia, mutta itse tykkään kaivaa autoa aamulla lumihangesta. Ihana olla täällä yhdessä koolla kaiken ikäiset Jumalan perheenä, ja kokous on ollut sen verran vauhdikas, että nyt ei ainakaan hidastella, vaan painetaan vähän lisää kaasua. Mitä yhteistä on jalkapallolla, perheellä ja seurakunnalla? Tuleeko ajatuksia mieleen näistä kolmesta? Jalkapallo, perhe ja seurakunta. Itse asiassa niillä on aika paljonkin yhteistä. Ja jokaiselle meille löytyy paikkamme näistä kolmesta. Ja tavoite on kaikissa sama, se on voittaa. Seurakunta on Jumalan ostama seurajoukkue, jonka pelaajat hän on ostanut itselleen hyvin kalliilla hinnalla toisista seuroista ja toisista joukkueista. Itse asiassa galattalaiskirjeessä Paavali kirjoittaa luvussa 3 ja jakeessa 27, että kaikki te, jotka olette Kristukseen kastetut, olette Kristuksen päälle ne pukeneet. Se ei ole mikä tahansa vaate, vaan Kristus on pelipaita. Se on joukkueen paita, joka on puettu päälle, jolla on liitytty tähän Jumalan joukkueeseen kasteen kautta. Ja ne, jotka vielä eivät kasteella ole käyneet, niin ne sitten harjoittelevat tätä seurajoukkuetta varten. Tänään käydään läpi 3 jalkapalloon, perheeseen ja seurakuntaan liittyvää kasvun vaihetta, joissa kaikissa yhdistävä tekijä on rakkaus lajiin tai rakkaus perheeseen tai seurakunnan tapauksessa rakkaus Jeesukseen. Pohjaksi tälle ajatukselle toimii ensimmäinen Johanneksen kirje, luku 2, jakeet 12, 13 ja 14. Minä kirjoitan teille lapsukaiset, sillä synnit ovat teille anteeksi annetut hänen nimensä tähden. Minä kirjoitan teille isät, sillä te olette oppineet tuntemaan hänet, joka alusta on ollut. Minä kirjoitan teille nuorukaiset, sillä te olette voittaneet sen, joka on paha. Minä olen kirjoittanut teille lapsukaiset, sillä te olette oppineet tuntemaan isän. Minä olen kirjoittanut teille isät, sillä te olette oppineet tuntemaan hänet, joka alusta on ollut. Minä olen kirjoittanut teille nuorukaiset, sillä te olette väkevät ja Jumalan sana pysyy teissä ja te olette voittaneet sen, joka on paha. Kaikki lähtee liikkeelle tästä. Ensimmäisestä pallosta, jonka pieni poika tai tyttö elämässään kohtaa. Meidän rakkaan Emilio-pojan kohdalla se tapahtui noin vuoden ikäisenä siellä Roihupellon hoplopissa. Kun joku toinen vähän vanhempi lapsi sitten siellä potki palloa ja hän ihmetteli, että mikäs tämä on. Ja hän hyvin mielenkiintoisena halusi heti löytää sen pallon ja lähti sitä itse potkimaan. Ja nyt ei saa palloa ja poikaa erotettua toisistaan. Muistatko sinä, kun ensi kertaa kohtasit elämässäsi Jumalan rakkauden? Mitä se sai sinussa aikaan? Sen kohtaaminen ja kokeminen synnyttää meissä ensirakkauden, rakastumisen Jumalaan, ja tekee meistä kaikista ensin harjoittelijoita. Ennen kuin voidaan olla mitään sen enempää, niin me olemme harjoittelijoita, ikään katsomatta. Vaikka olet vanha, vaikka olet nuori, mutta jos Jeesus sinulle on uusi asia, niin sinä olet harjoittelija. Ja se on hyvä juttu. Johannes kirjoitti lapsukaisille, pienille harjoittelijoille uskossa ja muistutti heitä kaikista tärkeimmästä perusasiasta. Jeesuksen nimessä jokainen ihminen voi saada kaikki väärät tekonsa, virheensä, syntinsä anteeksi. Se on se kaikista tärkein perusasia, joka meidän aina kannattaa muistaa ja siitä myöskin toisille kertoa. Mitä harjoittelijat tarvitsevat? He tarvitsevat esikuvia. He tarvitsevat esimerkkiä, sitä, niitä
vanhempia pelaajia, niitä kokeneempia pelaajia, joista katsoa esimerkkiä, että miten sitä palloa oikein tulisi potkia ja kuljettaa ja millä tavalla niitä kikkoja tehdään ja mikä on tärkeää. Paavali itse kirjoitti Korinton seurakunnalle luvussa, ensimmäinen korintolaiskirja luku 11 jakeessa 1, että olkaa minun seuraajani niin kuin minä olen Kristuksen seuraaja. Totta kai meidän esikuvamme, suurin esikuvamme on Jeesus itse, mutta me tarvitsemme myös toisia ihmisiä, toisia uskovia, joista ottaa mallia. Ja minullakin niitä on useita tässä seurakunnassa, minua vanhempia, minua kokeneempia pelaajia, joista minä otan mallia. Harjoittelijat eivät kaipaa teknisiä puheita tai luentoja siitä, miten tulisi pelata, vaan harjoittelijat tarvitsevat sitä, että pallotellaan. Ei Emilio kaipaa sitä, että mä kerron hänelle, että miten se pallo kannattaa laukasta ja miten se, missä asennossa sen jalan kannattaa olla ja minkä tyyliset on hyviä, vaan Emilio kiinnostaa pelaaminen. Että saadaan pallo liikkeelle ja isin kanssa syötellään ja potkitaan. Ja hän kaipaa myöskin sitä, että kun mä näytän, että tällä tavalla voi myös tehdä ja yksi päivä sitten harjoiteltiin puskemista, että päälläkin voi puskea pallo, niin nyt hän aina heittelee sitä ja koittaa osua päällään. Eli harjoittelijat kaipaavat esimerkkiä, jotta he voivat imitoida. Itse asiassa Kristuksen seuraaminen, olla kristitty, on Kristuksen imitoimista. Eli tehdä sitä, mitä Jeesus teki, ottaa hänestä mallia. Tai esimerkiksi alkuseurakunnan kohdalla tai meidän kohdalla ottaa myöskin Paavalista mallia hänen elämästään, hänen vaelluksestaan. Mikä sitten on harjoittelijoiden suurin haaste? Se on usein se, että on liian kiire kasvamaan vähän niihin isompiin, suurempiin nappulakenkiin ja isommille kentille. Ja on kiire kasvaa. Kun kaikki hyvä ja kestävä kasvu on aina hidasta kasvua. Kasvu tapahtuu hitaasti, mutta kun se tapahtuu hitaasti, niin se on kestävää hyvää kasvua. Eli harjoittelijat, pienet pelaajat Kristuksessa, älkää kiirehtikö, harjoitelkaa. Ja me muut muistetaan, että on niitä, jotka harjoittelee, jotka ottaa niitä ensiaskeleitaan. En minäkään koskaan pojalle huuda, että mitä sä oikein sinä kaatuilet, mitä sä oikein kompastut, yritä nyt paremmin kävellä tai yritä paremmin juosta. Vaan kaikki on aina positiivista, hienoa, sä pystyit, hienoa sä yritit, isi näyttää, isi auttaa. Ja se, mitä Emiliokin kaipaa paljon, on se, että mä oon siinä lähellä, että jos tulee sitten semmoinen hetki, että nyt tarvii apua, niin sanot, isi syliin, isi kantaa, isi kantaa. Mutta tänäänkin mentiin rappusia alas, niin sanoi, että isi ei, että minä itse. Myöskin sitä. Tarvitaan kärsivällisyyttä. No sitten, kun aika koittaa, jokainen pieni poika tai tyttö tahtoo olla tähtipelaaja. Halutaan siirtyä isommille kentille. Kun mä olin tuollainen yläkouluikäinen, alakouluikäinen, niin mä pelasin Vuosaaren Viikingeissä jalkapalloa muutaman vuoden. Meillä oli kolme joukkuetta nimeltään Liverpool, Tottenham ja Chelsea, Englannin valioliigan mukaan. Ja Liverpool ja Tottenham oli sellaisia hyviä joukkueita. Ne pääsi Helsinki Cupiin ja ne jopa haasto niitä parhaita, jopa niitä brasilialaisia joukkueita, jotka tuli Suomeen pelaamaan ja jopa voitti. Ja mä pelasin Chelseassa ja me oltiin varmaan se liigan huonoin. Me ei ikinä voitettu ketään eikä mitään. Yhden kerran muistan, että vuosien aikana voitettiin joku. Oli yksi joukko, joka oli huonompi kuin me. Mutta pelasin silti Chelseassa. Ja se oli tärkeetä. Ja siitä huolimatta tärkeitä oli ne hetket, kun sitten jossain vaiheessa pääsi kentälle. Niin oli se nälkä, että nyt mä näytän. Nyt mä saan ton pallon. Nyt mä teen maalin. Nyt mä annan kaikkeni. Sitä on olla tähtipelaaja. On luonnollista haluta kasvaa ja haluta voittaa. Ja se on jotain Jumalan meihin laittamaa, haluta edetä, haluta mennä eteenpäin. Johannes kirjoitti nuorille, te olette voimakkaat, te olette omaksuneet sen Jumalan sanan, te olette ymmärtäneet sen ja te olette kokeneet voittoja, te olette voittaneet sen, joka on paha.
Vähän samaan tapaan kuin Daavid koki voittoja jo ennen Goliatia. Hän oli lampaiden kanssa paimentamassa ja sieltä hyökkäsi karhu lampaiden kimppuun, niin Daavid meni väliin ja voitti karhun. Sitten tuli leijona, Daavid meni väliin ja voitti leijonan. Ja tällä kokemuksella, kun Goliat tuli vastaan, niin Daavid tiesi, mä pystyn voittamaan myös hänet. Daavidilla oli sellainen voiton nälkä. Hän halusi päästä pelikentälle pelaamaan, kun muut pelkäsivät mennä Goliatia vastaan. Mitä tähtipelaajat tarvitsevat? Peliaikaa. Pitää päästä kentälle. Kenestäkään ei tule tähtipelaaja istumalla punaisella Malmin Saalemin penkillä vuodesta toiseen. Sillä tavalla ei opita pelaamaan, vaan pitää päästä palvelemaan, pitää päästä tekemään, olemaan mukana. Kun luet Paavalin kirjeitä Uudesta testamentista, sä luet, millaista on peliaika kentällä. Siellä ei ole teoriaa, vaan elettyä elämää, josta on kirjoitettu. Koettuja hetkiä, koettuja tilanteita Jeesuksen kanssa. Kun Jeesus kutsui Paavalin, kun hän oli matkalla Damaskokseen, niin Jeesus sanoi, nyt Paavali, sut ostetaan toiseen seuraan. Ja sulle puetaan toisenlainen paita, jossa lukee Kristus. Ja sun tehtävänä tässä joukkueessa on viedä evankeliumi pakanoille. Ja Paavali teki kaikkensa, että se tehtävä toteutuisi. Ja kun sä luet hänen kirjeitä, niin ne on peliaikaa kentällä. Se ei ole sellaista teorioimasta, se ei ole filosofiaa, se ei ole jotakin tällaista ajatuksia jostakin, vaan eletyn elämän kertomuksia. Meidän on muistettava, että monen jalkapalloilijan ammattilaisura saattaa alkaa jo 16-vuotiaana, hyvinkin nuorena. Tai jos mietit Jeesuksen opetuslapsia, niitä 12, jotka hän valitsi, vaikka heillä luultavasti olikin vähän partaa niin kuin minulla, Juliuksella ja Jussilla, niin ei he kuitenkaan ollut mitään ikämiehiä, vaan hyvinkin nuoria saattavat olla 20-vuotiaita Jeesuksen opetuslapset. Tai jos mietit vaikka muita Raamatun nuoria, Daavid, Daniel, Joosef, Ester, kaikki kutsuttiin pelikentälle nuorena. Nyt on sinun aikasi pelata. Ja voi sanoa, että he pelasivat aika hyvin, vaikka olivatkin nuoria. Timoteukselle omalle oppipojalleen Paavali itse sanoi, että älköön kukaan väheksykö sinua sen takia, että sä oot nuori. On muita syitä, millä me voidaan väheksyä, jollain ei ole kokemusta, mutta se, että joku on nuori, se ei ole syy väheksyä ketään. Mihin sitten tähtipelaajat kompastuvat? No, omiin kenkiin tuntuu kompastuvan aika moni. Ja jotkut brasilialaiset pelaajat tuntuu kompastuvan ihan ilman mitään. Mutta yleensä tähtipelaajat kompastuvat omaan ylpeyteensä. Tulee sellainen vaihe, että he ajattelevat, että ei ole parempaa kuin minä. Kutsun tätä sellaiseksi Ronaldo-efektiksi, jossa kysymys ei ole enää joukkueen voittamisesta, vaan minun tekemistä maaleista. Niin kuin viime MM-kisoissa nähtiin. Kun Portugali hävisi, niin joukkueen kapteeni, jonka olisi pitänyt olla lohduttamassa omaa joukkuettaan ja sanomassa, että teitte hyvin jätkät, te annoitte kaikkenne, te olitte hyviä, me tehtiin parhaamme, niin kapteeni ei tehnyt sitä, vaan itkien marssi pukuhuoneeseen, koska hän ei ollut voittanut sitä palkintoa, jota hän oli tullut hakemaan. Tämä on se tähtipelaajien yleinen kompastuminen. Vain nöyrä voi kasvaa ja oppia lisää, tulla paremmaksi. Se on aina sellaista kasvua pienuuteen päin. Ei tulla suuremmaksi, isommaksi, vaan että Jumala tulee meidän elämässämme suuremmaksi. Ja mitä suuremmaksi Jumala tulee meidän elämässämme, mitä suuremmaksi Jeesus tulee, sitä pienemmäksi me itsemme koemme. Se menee aina näin. Mitä enemmän me opimme tuntemaan Jumalaa, me huomaamme samalla, että mä en ymmärrä mitään, mä en ole mitään, mä en osaa mitään. Ja silloin Jumala voi käyttää kaikista eniten. Mitä sitten, kun palloa on potkittu, otteluita, turnauksia, liigoja on voitettu, kaulaan on ripustettu tällaisia, huone on täynnä palkintoja. Mitä sitten? Onko elämä ohi?
haikaillaan vaan sinne nuoruuteen. Voi, silloin oli hyviä aikoja, silloin joskus. Silloin joskus oli, kun oli telttoja, kun oli kitarakuorot, kun oli pitkä kirja ja oli sitä. Silloin oli. Eikö enää ole? Mitäs nytten? Mitäs tänä päivänä? Nyt on aika valmentaa. Nyt on aika valmentaa. On aika lähteä kasvattamaan toisia voittamaan. On aika tulla isäksi. Reilu 2,5 vuotta sitten niin minusta tuli valmentaja, isä, mahtavalle pelaajalle, Emilio pojalle. Ja valmentaminenkin on opettelua. Mutta siinä muuttuu jotain perustavanlaatuista. Enää ei ole kysymys minusta, vaan on kysymys hänestä. On kysymys niistä pienemmistä, niistä nuorimmista. On kysymys perheestä, on kysymys joukkoesta, on kysymys seurakunnasta. Johannes kirjoitti isille, te olette oppineet tuntemaan hänet, joka on alusta ollut. Oppia tuntemaan Kristus ja opettamaan muitakin tuntemaan hänet. Se on suurinta. Mitä valmentajat tarvitsevat? Mitäs luulette? No varmaan pelaajia. Vaikea on valmentaa ketään, jos ei ole joukkueessa ketään, jos vaan on valmentaja. Ei ole olemassa sellaista valmentajaa, joka on valmentaja, jos ei ole pelaajia. Tarvitaan niitä valmennettavia, joita valmennetaan sitten voittoja kohti. Jeesuksella oli opetuslapset. Mietipä sitä, että Jeesus ei ainoastaan tullut kuolemaan meidän kaikkien syntien puolesta ja niin kuin saattamaan sen uuden liiton alkuun ja antamaan sen täydellisen uhrin. Se oli hänen päätehtävänsä. Sitä varten hän tuli, että sinä voisit pelastua, voisit löytää yhteyden Jumalaan. Siksi Jeesus tuli tähän maailmaan. Siksi hän kuoli sinun puolestasi. Mutta sen lisäksi hän valitsi 12 pelaajaa joukkueeseen ja alkoi valmentamaan heitä 3,5 vuoden ajan. Ja kun pojat oli pelannut pelikentillä ja harjoitellut, niin Jeesus sanoi, nyt on teidän aika. Nyt on teidän aika lähteä pelaamaan, on teidän aika lähteä valmentamaan. Ja Jeesus astui ylös, niin kuin yleensä seuran omistajat astuu sinne yläkatsomoille, ylälehtereille. Paavalilla oli Timoteus. Paavali, joka oli saanut tehtävän Jeesukselta, meni kaikkeen maailmaan Välimeren alueella. Silti Paavali otti Timoteuksen omaksi oppipojakseen ja opetti hänelle, että se, minkä sä oot multa kuullut, niin usko se myöskin toisille luotettaville ihmisille, jotka voi myöskin toisia opettaa. Valmenna, Timoteus, valmenna. Paavali mun mielestä hyvin tämän summaa siellä toisen Timoteuksen lopussa, luvussa 4:7, kun hän sanoi ja kirjoittaa Timoteus pojalleen, olen kilpailut hyvän kilpailun, juoksun päättänyt ja uskon säilyttänyt. Paavali ei tässä sano, että kaikki on nyt päättynyt, Timoteus, vaan Paavali sanoo, kasva ja juokse sinä nyt, Timoteus. Nyt on sinun aikasi. Mutta Paavali oli ennen tätä valmentanut Timoteusta. Tarvitaan isiä, tarvitaan äitejä, isoisiä, isoäitejä, valmentajia ja apuvalmentajia myöskin seurakunnassa. Niitä, joilla on kokemusta. Niitä, jotka tsemppaa silloin, kun tuntuu, ettei jaksa, kun ei pysty. Niitä, jotka rohkaisee ja kannustaa ja auttaa. Ja myöskin osaa tunnistaa vahvuudet ja laittaa pelaamaan oikeaan paikkaan. Mikä sitten on valmentajien perisynti? Kyllä se on se varmistelu. Kun johdetaan 2-1, Suomi vastaa Ruotsi. Huomataan, että viimeisen 5 minuutin aikana luistin ei enää mene kovin kovaa. Nälkää ei enää ole. Nyt vaan kilpikonna muodostelmaa ja puolustetaan viimeiset 5 minuuttia. Ja jokainen suomalainen tietää, miten siinä käy. Ruotsipoika tulee ohi loppuminuuteilla. Miksi? Kun lopetettiin pelaamasta. Miten usein meillä hengellisesti käy se, että me lopetetaan elämästä uskoa todeksi. Me lopetetaan kasvamasta. Kun pitäisi loppuun asti pelata ja ymmärtää, että kaikkia näitä joukkojen lajeja voitetaan ainoastaan maaleja tekemällä. Ei kukaan joukkue tasapeleillä ei voiteta,
puolustamalla ei voi voittaa, pitää saada pallo tai kiekko maaliin. Teemu Selänne on hyvin sanonut, kaikki pelailee, mutta kukaan ei osaa tehdä maalia. Ja se usein vaivaa meitä, pitää opetella myöskin maalin tekoon, ja että se nälkä pysyisi loppuun asti. Sana teille harjoittelijat. Te olette niitä tulevaisuuden tähtipelaajia ja valmentajia, mutta jo tänään teistä näkyy se rakkaus Jeesukseen. Ja se on kaikkein tärkeintä. Sana teille tähtipelaajat, jotka olette lähtemässä kentälle tai pelaatte parhaillaan, palvelette. Kun sä näet sen oman numerosi siellä kentän laidalla, kun sinua kutsutaan, niin rohkeasti astu kentälle pelaamaan. Nyt on sun aikasi. Lähde palvelemaan, lähde seuraamaan Jeesusta. Mutta valmistaudu myöskin siihen, että tulee aika, kun sinun aikasi on astua valmentamaan toisia. Älä pelaa ja loppuu vaan pelaa ja vuoret vieri ja vieläkin sä pelaat kuin Ronaldo jossain Saudi-Arabiassa. Vaan lopeta hyvänsä aikana ja ala valmentamaan toisia. Kunnes ollaan jossain Intian liigassa tai jossain muussa, kun halutaan vaan pelata. Pelataan, mutta sitten ymmärretään, että jossain vaiheessa nuorista tulee kasvaa isiä ja äitejä. Tulee kasvaa niitä, jotka kouluttaa myöskin toisia. Ja sana meille valmentajille. Enää ei ole kyse meistä. Ei ole kyse meidän tekemistä maaleista. On kyse joukkueen voitosta. On kysymys yksilöä suuremmasta asiasta. On kysymys siitä, kun me kaikki Kristuksen omat seurakuntana saamme yhdessä nostaa pokaalin ilmaan. Ja sanoa, me voitimme. Siitä on kysymys. Ja jokaista tarvitaan tähän. Rukoillaan. Rakas taivaallinen Isä, me kiitämme siitä, että sinä olet antanut seurakuntaamme harjoittelijoita, tähtipelaajia ja valmentajia. Ja kaikilla on oma paikkansa, Herra, sinun ruumiissasi. Tämä on sinun seurasi, tämä on sinun suunnitelmasi, seurakunta. Anna meille, Herra, viisaus ja rohkeus toteuttaa sinun suunnitelmiesi ja sinun strategioitasi myöskin tälle joukkueelle. Anna meidän olla niitä, jotka tukevat ja rohkaisevat ja kannustavat. Niitä, jotka eivät kilpaile keskenään, vaan niitä, jotka kilpailevat vihollista ja vastustajaa vastaan. Ja tietävät, niin kuin Johannes kirjoitti, te olette voittaneet pahan. Paha on jo voitettu ja hänet voidaan aina voittaa uudestaan ja uudestaan. Herra, siunaa jokaista pientä lasta, jokaista nuorta, jokaista aikuista, isiä ja äitejä perheen valmentajina. Siunaa myöskin isoisiä, isoäitejä, Herra, niitä, jotka ovat sitä omassa perheessään tai hengellisessä merkityksessä seurakunnassa esirukoilijoita, jotka nostavat, jotka kantavat, jotka kertovat, Herra, omalla kokemuksellaan, miten niitä maaleja tehdään. Ja älä, Herra, anna meidän koskaan lakkaa oppimasta, niin kuin me tuossa laulussa lauloimme, vaan meillä on valmentajana Jeesus, joka valmentaa meidät aina voittoon. Siunaa Herra jokaista ja kiitos tästä ihanasta Jumalan palveluspäivästä, jossa saamme koko perheenä olla koolla. Ja jokaisella meillä tässä perheessä on oma paikkamme. Aamen.